jännittävä paikka astua, koska täällä kokee ihminen olevansa todella pieni, mutta saako Jumala olla suuri tänä päivänä meidän keskellämme? Kiitä ennen kaikkea kutsusta ja luottamuksesta, että saatiin tulla tänne palvelemaan. Ja tätä kokousta ajattelin, ja meillä on kokousviikonloppu ollut takanapäin, ja ajattelin, että mitä Jumala sä haluat välittää tälle kuulijakunnalle. Ja mulle tuli tämmöinen mieleen, kun evankeliumi Johanneksen mukaan 15. luku. Minä olen totinen viinipuu, ja minun isäni on viinitarhuri. Jokaisen oksan minussa, joka ei kanna hedelmää, hän karsii pois, ja jokaisen, joka kantaa hedelmää, hän puhdistaa, että se kantaisi runsaamman hedelmän. Te olette jo puhtaat sen saman tähden, jonka minä olen teille puhunut. Pysykää minussa, niin minä pysyn teissä. Niin kuin oksa ei voi kantaa hedelmää itsestään, eli se pysy viinipuussa, niin ette tekään, ellette pysy minussa. Minä olen viinipuu, te olette oksat, joka pysyy minussa, ja jossa minä pysyn, se kantaa paljon hedelmää, sillä ilman minua te ette voi mitään tehdä. Jos joku ei pysy minussa, niin hänet heitetään pois niin kuin oksa, ja hän kuivettuu, ja ne kootaan yhteen, ja heitetään tuleen, ja ne palaavat. Jos te pysytte minussa, ja minun sanani pysyvät teissä, niin anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Siinä minun isäni kirkastetaan, että te kannatte paljon hedelmää, ja tulette minun opetuslapsikseni. Niin kuin isä on minua rakastanut, niin minäkin olen rakastanut teitä. Pysykää minun rakkaudessani. Jos te pidätte minun käskyni, niin te pysytte minun rakkaudessani, niin kuin minä olen pitänyt isäni käskyt ja pysyn hänen rakkaudessaan. Tämän minä olen teille puhunut, että minun iloni olisi teissä ja teidän ilonne tulisi täydelliseksi. Tämä on minun käskyni, että te rakastatte toisianne, niin kuin minä olen teitä rakastanut. Sen suurempaa rakkautta ei ole kenelläkään kuin, että hän antaa henkensä ystävänsä edestä. Ja tätä ajattelin, tätä Raamatun paikkaa ja ennen kaikkea sitä Jumalan käskyä, että meidän tulisi rakastaa toinen toisiamme. Se on yksi suurimmista käskyistä, joka meillä on annettu. Mutta monta kertaa meillä saattaa elämässä tilanteita. Meillä on kipukohtia meidän elämässämme, mitkä ei aina kanna hedelmää. Ja Jumala rakkaudessaan joutuu ne karsimaan meistä pois. Ja joskus meillä saattaa olla monta kertaa katkeruutta, on vihaa, on semmoisia alueita meidän elämässä, ettei pääse Jumalan henki toimimaan ihan niin täydellisesti kuin hänen tahtonsa olisi. Ja silloin kun me kannetaan tiettyjä elämän alueita, silloin meidän on vaikea jopa rakastaa omaa itseämmekin. Ja se tuottaa sitä, että me ei voida rakastaa ketään muutakaan. Ja Jumalan tahto on se, että ne oksat, mitkä kantaa sitä huonoa hedelmää, hän haluaa ne karsia pois. Ja ne, mitkä kantavat hyvää hedelmää, Jumala tahtoo vaan lisätä voimansa ja sitä näkyvyyttänsä niihin. Niin. Ja tänä päivänä ajatellaan monia seurakuntiakin, että Jumalan tahto on, että seurakunnat, että ne pysyy koossa, että siellä lepää Jumalan rakkaus ja yhtenäinen keskeys. Se on Jumalan tahto meihin nähden. Ja niin kuin Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainoan poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan että hänellä olisi iankaikkinen elämä. Meidän tulisi välittää tätä rakkautta eteenpäin. Miksi meidän on vaikea niin kuin viiä eteenpäin sitä rakkautta? Miksi me ollaan niin kuin välillä niin kylmiä? Niin mulle tuli, että meillähän on annettu käsky, että mieti Jumalan anteeksi antoa ihmiskuntaa kohtaan, ei ole suurempaa. Ehkä elämässäsi on kipuja, joiden kanssa kamppailet. Ole kuitenkin turvallisin mieli, sillä Jumala ottaa vain pois ne huonot asiat ja niihin oksiin, jotka kantavat hyvää hedelmää, niihin hän haluaa lisätä. Meidän tulee välittää eteenpäin sitä siunausta, joka on meille annettu. Mutta jos me ollaan vaan täynnä sitä omaa minää, niin se voi käydä vaikeaksi, mutta kun me lähestymme Jumalaa, niin me muutumme. Ja se on Jumalan tahto, että me annettaisiin Jumalan rakkauden enemmän vaikuttaa meissä. Ja silloin kun me vaelletaan lähellä Jumalaa, silloin me seurustellaan Jeesuksen kanssa, me muutumme. Se voima saa niin kuin meissä sen muutoksen, itsessä me ei pystytä sitä tekemään, mutta se Jumalan voima meissä pääsee niin vaikuttamaan, että me annetaan, me ei voida kun niin kuin tosissaan niin kuin tavallaan sulaa siinä Jumalan läheisyydessä ja rakkaudessa, että niin kuin jääkikö se sulaa, kun se vie lämpöön. Niin kuin tavallaan se jääkuori meistä sulaa, kun me tullaan siihen Jumalan lämpöön. Ja niin kuin varsinkin, kun me eletään näin niin kuin raskasta aikakautta, ajan henkiä, ja on vaikka minkälaisia niin kuin rikkinäisiä ihmisiä. Mutta jos meillä uskovaisille on sitä Jumalan voimaa, sitä Jumalan rakkautta, kuinka me voimme rakastaa niitä, kenen Jumala lähettää meidän eteemme? Ja jos me halutaan nähdä herätyksen sateita ja siunauksia,
meillä tulee olla ne valmiudet ottaa vastaan niitä ihmisiä. Ja mä uskon näin, että se ei ole ehkä sattumaa, että sun eteesi tulee joku särjetty ihminen, joku kuka on tosissaan rikkonut. Ja monta kertaa, niin kun mä rukaan Jumalan sanoa, että Jumala, opeta mulle, anna mulle niin kuin lävistetyt silmät, että mä voisin joskus nähdä, kun ihminen käyttäytyy huonosti, että siellä voi joskus peilata sen ihmisen rikkinäisyys. Että niin monta kertaa, kun ihmisenä me nähdään vaan se, että no käyttäytyykö tuokin töykeästi ja olipa tuokin inhottavasti tehty. Vaan meidän tulisi nähdä, niin kuin, että voi Jumala, anna se rakkaus, että mä pystyn näkemään sinne kuoren sisäpuolellekin. Että Jumala, että ei se aina, että eihän ihminen halua itse tahalteen niin kuin loukata ketään, mutta se rikkinäisyys monta kertaa saa niin kuin ihmisessä aikaa se. Mutta jos me saataisiin niin kuin Jumalan seurakunnan, Jumalan lapsina saataisiin sen voima, että Jumala, lähetät sä meidän eteen, anna meille Jumala ne valmiudet, että minä pystyn Jumala kulkemaan tämän ihmisen kanssa, palaan matkaan, minä pystyn häntä rakastamaan. Jumala, mä teen sen, minkä voiman sinä annat. Ja mä otan sen askeleen, minkä Jumala antaa. Jumala hoitaa lopun. Me ollaan kaikki opetuslapsia ja seurataan Jeesusta. Jeesus on paras esimerkki, mitä meillä on annettu. Yritetään seurata ja mä oon ainakin tosi heikko ja vajavainen. Joka päivä mä tarvin Jumalan armaa mun elämään. En päivääkään mä en pärjää, jos se Jumala on mun kanssa, niin tosissaan voi ihminen langeta vaikka ja kuinka paljon. Mutta silloin kun Jumalan voima on meissä, niin Jumala aina ojentaa se, nouse lapseni, kuljetaan jälleen. Ja tätä hän haluaa myös, että me kannamme toistemme kuormia. Että me ollaan siinä kanssa matkaajien kanssa, että me kannetaan toistemme kuormia ja me kevennetään niitä. Ja aina meillä ei ole neuvoja antaa ihmisille, mutta me voidaan kuunnella. Me voidaan sanoa, mä muistan ystäväni sua rukouksissa, veljeni ja siskoni. Ja sanotaan niitä lohduttavia, niitä rakkaudellisia sanoja. Ja näillä sanoilla mä haluaisin kaikkia meitä rohkaista, että pyydetään oikein Jumalan voima meidän elämään tässä vaikeassa ajassa, että Jumala saa pukea meitä semmoisella rakkauden köyvellä, että mikä tosissaan antaa meihin, että me ollaan se valo ja suola tässä pimeässä ajassa. Siunausta kaikille.